Lähtömerkin sai Lähitapiola Future Challenge-luokassa ratsukko numero 32, Linda Palin ja Tricolore Jet Ypäjän ratsastajista. Valmistautuu Grand Route, Lähde, Kirves ja Iso-Lauri. Ja tällä hetkellä siis meillä on 4 ratsukkoa uusinnassa. Ja nämä ratsukot ovat Jonna Tell, White Magic, Stefani Andersin, Meadow Lily, Anu Mäkinen, Elva Toinen sekä Roosa Rajamäki, Wish of Platina. Ja tämän luokan uusinta aloitetaan 10 minuuttia Very nice. loppumisen jälkeen. Nyt on pahin paikka. Vittu, hyppäs korkealle. Oikein. Joo, nyt on pahin paikka. Ottiks kepi? Ei ole. Tää on pahin. Hyvä Juho ja Linda suunnitelma. Oikein hyvin. Ihan täydellinen. Joo. No nyt. Mitä nyt? Pistä vauhtia vaan. Joo. Vauhtia vaan. Ei ihan turha. Vauhtia vaan. Oikein. Ja käännä vaan. Riskiä, riskiä, riskiä. Oliko viimeinen? Oi harmi. Ihan niinku Joo, helposti, mutta enpä tiedä oliko aika hyvä. Katsotaan.